Luostarikortteli, vanhan Turun kortteleista suurin. Sen sydämenä vanha suurtori, hallinnon ydin ja kansainvälisesti tunnustettu kaupankäynnin keskus. Marraskuussa 1797 syntyi Suurtorin sykkeessä Suomen talousseura. Turun akatemian professorien, virkamiesten, upseerien ja muiden korkea-asemaisten seura jakoi kansalle taloustietoa, innosti toimeliaisuuteen ja ahkeruuteen. Koko 1800-luvun seura oli merkittävä terveydenhuollon kehittäjä. Tärkeä tehtävä oli taistelu isorokkoa vastaan. Suuri ansio rokotustoiminnan käynnistäminen Suomessa 1803. Vaurastuminen näkyi kaupunkikuvan komistumisena. Lähinnä suurtoria asui varakkaita virkamiehistä porvareihin. Pienessä vuokrahuoneessa asui 1820-luvulla Turun akatemiassa opiskellut Johan Ludvig Runeberg, tuleva Suomen kansallisrunoilija. Kivenheiton matkalle sijoittui terveydelle kyseenalainen, seuraelämää hajustanut menestystarina. 1731 rakennettu Turun tupakkakehräämö, Ruotsin valtakunnan suurin. Koneteollisuuden ja laivanrakennuksen ohella Turku tuli tunnetuksi tupakkateollisuudestaan, jonka nosti yhä suuremmaksi 1800-luvun puolivälissä Rättikin tupakkatehdas. Lain sanelemana rantautui Turkuun manner-eurooppalainen ravintolakulttuuri. Johan Seipelistä tuli hotelli- ja ravintola-alan isä, kun maistraatti määräsi avaamaan ravintolan, jossa ruoka olisi oitistarjolla ulkomailta opittuun tapaan. 1700-luvun lopussa Turussa oli jo 100 krouvia, 10 majataloja. Ilta 9 krouvien sulkeuduttua, niistä tuli pitäjiensä koteja. Hovioikeuden presidentin keltainen virkatalo, nykyinen talousseuran talo, oli 1820-luvulla näyttävimpiä rakennuksia Hämeenkadulla, jossa Turun paloa edeltäneen aikana sijaitsi sekä köyhien että rikkaiden asumuksia. Luostarikorttelin vaikutusvaltaisimpia asukkaita oli Suomen kemian isä, ensimmäiseksi moderniksi tiedemieheksi kutsuttu Johan Gadolin. Laboratorio-opetuksen edelläkävijä rakensi laboratorionsa 1700-luvun lopulla Vartiovuorelle Luostarinmäen kupeeseen. Talousseurassakin toiminut kemisti rakennutti 10 vuotta ennen Turun paloa näyttävän asuintalon näyttävälle paikalle Aurajoen rantaan. Gadolinilla oli aitiopaikka seurata niin tavaroiden ja tuotteiden kuin ajatusten ja suuntausten kulkua joella. Ulkomaankaupan vähennyttyäkin Turku säilyi tärkeänä etappina laivoille matkalla Tukholmaan ja Pietariin. Kun Turku jäi Venäjän vallan alla provinsiaaliseen asemaan, loi kaupunki yhä tiiviimpiä talouden ja kulttuurin yhteyksiä ympäri Eurooppaa, laajemmallekin.